Meidän on saatava tämän loppumaan pian. Sano, ettei tuo kissa ole isäni. Hän luopui kauan sitten oikeudesta siihen nimitykseen. Se oli hänen päätöksensä. Sinäkö tiesit koko ajan? Silloin kun löysin sinut, et sanonut mitään. Sinä et halua olla missään tekemisissä kaksijalkalan kissojen kanssa, enkä minä halua olla missään tekemisissä klaanien kanssa. Sinulla ei ole aavistustakaan siitä, millaista on kasvaa ilman isää. Ja nyt saan selville, että isäni oli kotikisu. Kaikki klaanitoverien irvailut ovatkin totta. Ei sillä ole väliä. Kaikki tietävät, että olet Valjoklaanin sotui. Pysy erossa tästä. Sinun ei olisi pitänyt tulla tänne ollenkaan. Lähde nyt. Äläkä tule koskaan takaisin. Älä sinä minua määräile, poikaseni. En ole poikasi. Minä olen Varjoklaanin soturi. Soturi, jolla on suonissaan kotikisun verta. Mahtavatkohan niin sanotut klaanitoverisi ikinä unohtaa sitä? Sinä tapoit hänet! Olisi lähtenyt silloin, kun siihen oli tilaisuus. Hänhän oli isäsi. Hän oli pelkkä kelvoton kotikisu.